Lääkitykseen liittyvät haitat ovat merkittävä uhka potilasturvallisuudelle ja suuri kuorma terveydenhuollolle. Arviolta 15% terveydenhuollon kokonaiskustannuksista liittyy lääkehaittoihin. Pohjois-Savon hyvinvointialueella kehitetään uutta tekoälyavusteista lääkitysriskityökalua. Esimerkiksi se, että ei ole ajantasainen lääkityslista, voi johtaa siihen, että potilaalle tulee samantyyppisiä samalla vaikutusmekanismilla vaikuttavia lääkkeitä, mitkä sitten aiheuttavat haittavaikutuksen potilaalle. Neljänneksellä päivystyksen tulosyyn liittyy jollain tavalla lääkityksiin ja niistä valtaosa olisi estettävissä, jos me päästäisiin niihin hyvissä ajoin käsiksi. Lääkehoidon riskitekijät voidaan jaotella kahden tyyppisiä. Että on sellaisia järjestelmälähtöisiä systeemiin vaikuttavia riskitekijöitä tai sitten on itse sen lääkkeen farmakologiasta johtuvia riskitekijöitä. Tässä on nyt pyritty sitten tunnistamaan näitä kahden tyyppisiä riskitekijöitä. Pyritään niihin järjestelmällisiin vaikuttamaan, tunnistamaan se riski sieltä ja tekemään tämmöisiä ennaltaehkäiseviä toimenpiteitä, jottei sitten niitä farmakologisia pääsisi tapahtumaan. Tässä lääkitysriskityökalun kehittämisessä ja tutkimusyhteistyössä on ollut mukana kehittämispuolelta Istekki Oy ja sitten tutkimusyhteistyössä niin Itä-Suomen yliopisto. Istekin kanssa tiivis yhteistyö käynnissä. Heidän kanssa ollaan tehty määrittelyt ja tästä niin sanotusta lääkitysriskityökalusta on ihan kohta ensimmäinen tämmöinen karvalakki-versio toivottavasti niin kuin valmis. Eli tässä nyt sitten syyskuusta lähtien aloitetaan tämmöinen satunnaistettu kliininen tutkimus, jossa sitten potilaita, ketkä antaa suostumuksen tutkimukseen, niin seurataan sitten 2 vuotta. Etenkin sitä niin kuin terveyspalvelujen käyttöä seuraamaan, että onko sitten tällä vaikuttavuutta. Paljon mitä tänä vuonna on, niin on tätä lupaviidakkoa selvitetty, että milloin tulee lääkinnällinen laite ja missä kohtaa, mitä se pystyy tekemään. Tänä vuonna ei tule vielä lääkinnällinen laite. Siinä on generatiivista tekoälyä ja sitten on tämmöistä sääntöpohjaista tekniikkaa, mitä tänä vuonna työkalu tulee toteuttamaan. Kokonaan uuden tekoälypohjaisen työkalun kehittäminen on just tämän lupaviidakon näkökulmasta aika työlästä, varsinkin kun ei olla aikaisemmin tällaista tehty, mutta ollaan kyllä hyvin saatu verkostoja ja osaamista tähän tueksi. Tarvitaan niin monialaista tiimiä kyllä tällaisen projektin eteenpäin viemiseen. Että on monta lakia, mitä niin kuin täytyy ottaa huomioon, että tehdään lain puutteessa kaikki oikein ja säännöstä ja suositusta.